Huomenta. Kuuluuko täältä yhtään mitään? Hyvää huomenta. Mukava puheen sorina on täällä paikan päällä. Ruvetaan aloittelemaan. Kello meni pykälään jo vähän aikaa sitten ja pyritään pitämään päivän aikatauluista kiinni. Lämpimästi tervetuloa kaikki tänne tässä kunnon paikan salissa sekä sitten siellä etäyhteyksien päässä Itä-Suomen ensimmäiseen yhteiseen lastensuojelun yhteiskehittämispäivään, joka liittyy tähän LAPE, lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmaan, yhteistyössä Itä-Suomen sosiaalialan osaamiskeskus, THL ja Kainuu ja Etelä-Savo ja Pohjois-Savo ja Pohjois-Karjala LAPE-hankkeiden kanssa ollaan tätä päivää suunniteltu ja rakennettu. Ohjelma näkyy tuossa ruudulla. Meillä on tässä aamupäivällä puheenvuoroja ja sitten pidetään lounastauko. Sen jälkeen on vielä yksi puheenvuoro, jonka jälkeen sitten annan tarkempia ohjeita työpajatyöskentelystä ja sitten jakaudutaan työryhmiin. Ja työryhmien jälkeen käydään kahvilla ja sitten tullaan tänne kaikki yhdessä kuulemaan, että minkälaista antia työpajatyöskentelystä saatiin ja sitten vielä päivän päätteeksi on aikaa yhteiselle keskustelulle ja loppupuheenvuoroa. Ja sitten ollaan kaikki intoa täynnä päivän annista. Ihan semmoisesta mielenkiinnosta voisin vähän pyytää teiltä semmoista aamujumppaa, että heiluttelette käsiä, kun meitä on täällä 4 eri maakunnasta, niin vähän katsoa, että ketä ja mistä on. Ketkä on tullut Kainuusta asti? Tervetuloa. Joo, ihana kun olette täällä. Nyt näyt. Hienoa, tervetuloa. Ketkäs on Pohjois-Karjalasta körötellyt paikan päälle? Mainiota. Entäs Etelä-Savosta? Hieno porukka. Ja vielä Pohjois-Savosta. No tämä nyt oli ylivoimaa, tämä kyllä. Mutta ihanaa, että jokaisesta maakunnasta on tullut mukaan ihmisiä. Olette lämpimästi tervetulleita. Jokaisen puheenvuoron lopussa on pieni hetki kysymyksille ja mikrofonia kiikutetaan sitten kysyjän lähemmäksi, niin ääni kuuluu myöskin tuonne etäyhteyksien päähän. Ruokailusta sen verran, että ruokaliput sitten voitte ostaa siinä vaiheessa, kun on ruokatauko, niin siinä ruokasalin vieressä olevasta, mikä pömpeli se nyt on. Baaritiskiltä käykää ostamassa ruokalippuja. Ja meillä on Twitter-seinä käytössä. Saara hoitaa päivän sometusta. Ja tuossa flappitaululle on noita hashtaggeja laitettu, millä, että jos te haluatte twiitata päivän teemoista jotain, niin käyttäkää noita. Ja Saara sitten laittaa päivästä jotakin viestiä sinne someen ja etäyhteyksien päässä sitten, jos on teillä siellä kysyttävää, kommentoitavaa ajatuksia, niin noita hashtageja käyttämällä sitten löytyy ja voidaan täältä kommentoida sitten niihin kysymyksiin. Tässä vaiheessa kutsutaan sitten lauteille meidän maakuntien LAPE-ihmisiä. Muutosagentteja tulee Etelä-Savosta Saukkosen Katja, Pohjois-Karjalasta Friimuudikin Anne ja Kainuusta Korpisen Anna-Kaisa. Ja sitten Pohjois-Savosta on lastensuojelun kehittämisasiantuntija Laura Nyyssönen. Ja ihan ensimmäisenä kuullaan vähän jokaisen näkökulmaa siitä, että miksi me täällä ollaan, miten tämä päivä liittyy tähän meidän LAPE-kehittämiseen. Niin aloitetaan tämmöisellä.